Pakaa taas. Mä tuun ihmisikä auttaa sun. Mulla on muutama emeraali. Mä sokaiset zombit. Joo. Vielä yksi. Sokaiset zombit. Mistä toi kohta kuuluu hiljaa? Niinpä. En jaksa huuta. Se mainosti jo täällä. Jos se sitä etsit. Kuka lähti puhelimeen? Joo, mä etsin sitä. Hei, pelaamies. Ah, ne, se on siellä. Pelaamies. Mihin se meni? Taas lähti puhelu. Ne sit tuolla jossain se dunge on samalla. Ei mä kato nopee, mikä on tilanne. No. Mut täällä jotenkin tuli lagipiikki nytte. Spugelt meni netti. Niin. Ja mä luulen, että muutakin menee tässä maakastista netti. Mitä? Noni. Joo. Nyt tää pukaa niin pahasti, että tää jää toho. Pelaaja myös ihmissika. Ei kyseistä pelaajaa löydy. No ei se oo servus. No niin, tää lakas niin pahasti, että tää disconnectas, kun tää niin on lag... lagi. Mennäänkö maan pinnalle? No joo, mä tulin sun luo. Mun pitää ainakin etsiä ne kammat sieltä. Tää on tuolta. Kun ihan heti jaksois aloittaa alusta. No, me voidaan tehdä sulle kamaa. Niin, meillä on timantti ja aeronia ja kaikki. Noni, pelaamies, tapaatko sä itse? En mä viitti tappaa, mulla on niin paljon kamaa. Meidän pitää saada Max tänne. No, mennään heille auttaa sitä, että se kama. Joo. Ootko sä siellä? Vitsi. On mäkö. Tuu servon TV-tä sulla. Joo. Kukaan. Tuosta on syystä vähän turhaan hidasta. Onko sun niitä 14 niitä obsidianeja? On. Hyvä. Mä tää login niin on aika hidasta. Kyllä, ettei voi no niin, muuta mä tein vetää. Soikki MC ihmissika. Ismismismisä. Ismismissä. Noniin. TP mun luo, mä oon ihan tässä vieressä. Täällä oli ne mukamat. Ui perkele, nyt tosit niin paha paikka. Tuo! Täällä oli GameSpy-reita. Löysitkö sä sen? Joo, joo mä löysin, mutta... Voippas. Miks sitä piti olla niin... Siellä pitää olla niitä homospiduja. Mä oon pahassa paikassa. Mä inhoon spiduja. Miten miksi niitä laitettiin tähän peliin noin Cave Spiderit? Olisin lisää emeraldia. Mä näin täällä. Löysitkö sä ne sun kamat? En mä nyt, mutta mä... Kun mä tulin tänne alas tänne, niin mä löysin emeraldia lisää. Hei, tuolla on chestia. Tää mä löysin spawneri. Joku vois tuon hakkaa tuo emeraldi pois. Ei teepä äkki mun luo. Niin täällä on se paikka. Tuolla on se spawneri, toinen suunta. Toinen suunta, siellä on se spawneri. Tää on se lakittaa. Otsukaa! Niin, täällä jossain oli samalla mun kamatkin, kun... Heti kun mä sain ne, niin... Sitten tota... Kun sä pitää olla nyt heti siellä vieressä se... Cave Spider... Spiderin lähellä. Ei nyt vakittaa, mun pitää kans disconnectaa palaa takas. Kamat täältä seistäs.
No, kenee perkele? Mä en jaksa näitä noita tappajia. Sori. Koska me Joikki lopetaan kuvaaminen. Mä tiiä, ei lähiaikoina. Montas tuntia ajattiin kuvaa. Joo tota, mut nyt itseasiassa kun kysyit, niin voitais pitää tauko, että homma taittava maanpinnalla pidetään tauko. Joo. Että ihan sama kuka tappaa itsellä, mut voiko sä ihmissikaa? Ai kun mä en löytänyt noita. Jos sä TP-t pelaamiehen luo. Joo. Ja sit sä tapaat itseasi pelaamiehen, ottaa sun kamat ja TP. Ja sit mä TP voin. Älä heti spawna. Älä tota pelaamiehen spawna. Tano, onks sun kamat ihmissikaa? Ai, mulla ei oo nyt, mut mä näin. Onks sulla pelaamiehen kamat? No... TP-kää joku muu vaikka. Niin okei, mä teen. Älä suikki muuten! No fui okay. Paska! Mä kuolin sen mäkin teepäsin tän. Kyllä se pitäis sit jostain taas löytää. No joo, ihan sama. Nyt pidetään kumminkin tauko ja joo. Eli ihan pian taas back. No juu, ja sitten jatketaan jälleen kerran ja... Tota... Joo. Eli ihmissikä pelaamassa ei löytynyt kamoja, joten... Me nyt sitten jotenkin kamatotaan hänet takaisin ja suljenpa tuosta oven, odottakas pieni hetki. Pieni hetki, mäkin tuun ihan just. Ja pelaajamieskin taisi lähteä johonkin vai? Joo, eli tota joo. Tehäs tosta itselleni armorit. Sulatin noita kultia sillä aikaa. Noit Clint Eastwood siellä pilkistä. Joo. XP:ltäkin tulee ihan hyvin tosta oreen sulattamisesta. Ja sitten vein tosiaan sillä aikaa kun olin poissa, niin nämä myös nämä kaikki mukavat jutut tonne. Yhteisen arkkuun ja nähtävästi toi Coco Beanki jäi mukaan. Mutta joo. Gunpowder ehkä sitten. No niin, mä jatkan kuvaamista täällä. Joo. Pelaamassa lähti johonkin. Nyt se meni hakee jotain syötävää itellä. Joo. Sulla on melkein kultapullet. Joo. Hei, jos sä haluut, sä saat nää. Mä en halua peittää mun päätä. Haluut sä muuten, te ette ollu nähtävästi löytänyt tää kamoin, niin haluut sä käydä tota Iron työkalu? No. Voinhan minä. Pikki riittäkö? Tossa. Voitaisko rakentaa sitä villi... Tai no, nukutaan hei. Joo. Nukutaan. Pappa. Me nukutaan täällä, tuut säkin. Tai sitten me nukutaan saman tien, että... Joo. Niin mä käyn hakeis viljaa tuolta kylästä. Joo. Voitais ehkä kohta alkaa hakkaa noita... Pelaajamies. No. Teet sä sen enchantment table? Joo. Antakaa... Kaksi... Ai saa. Ne on siellä yhteisessä chestissä. Okei. Okay. Meikö sä hakee viljaa vai? Joo, ei täällä kyllä ole mitään kasvanut. Kattelin, että näkisikö tuolta mitä timantteja, mutta ei. Sitkeitä leipää. Joo. En ois kylläkin uskonut, että emeraldia siellä noin paljon löytynyt. Kuka ois? Se kolmannen jälkeen alkoi jo vähän ihmetyttää, että mitä selkkaria. Joo. Kädenkuva. Mä alkoi heti, kun te löysitte sitä niin paljon. Joo. Me löysitte sitä tasa yksi. Sitä ei löytynyt kertaakaan enempää kuin yksi.
Nyt mä muistin mitä mun piti tehdä. No. Tohon noin. Ai niin! Pöytti. No. Ne obsidianit on vieläkin siellä kaivoksessa. Niin no. Se Timupi. Te ette löytänyt niitä? Ei. Olitteko te siinä Dungeoni lähellä? Juu. No, tulkaa mukaan, mä en tiedä missä se on. Kiirehti tään. En usko, että... Misäs ne on? Ne on ihme siellä talossa. Ei enää niitä. Eihän ne multiplayeris kato ollenkaan. Kato ne. Vitsi, sit tehdään uusi ja haketaan lisää. Pelaamies. No. Löydäksä ne tota... obsidianit niinku yksi? Mä en kyllä lähde hakkaa obsidiania. Vitsi. Sen takia, koska mä kuolin viimeksi sinne. Niin, niin kun... Nyt mä saan, sä vaan meet sinne hakkaat nää TP-tää takasin. Okay. Tai jos ihmissika jää tänne. Joo. Se meni hakemaan jotain kamaa. No vitsi, sit vaan lähetään. Ihmissika voi jää tänne. Mä lähden pelaamaan niiden kanssa. Joo, mä jään tänne. Hakkaa vaikka tänne. Puuta. Joo, mä voisin. Ei, mihin mun timantit hävis? Mitä sit mistä? Kuin ne kaks timanttia, sit ne yhtäkkiä hävis multa. No siellä chestis kyllä vielä jäi kaksi. Mä otin sieltä kaksi ja sit ne hävis. Jaa, no siellä chestis oli kaksi vielä. Tuo oli kananmuna. Homma yksi nahka. Niin, no siellä on lehmiä vaikka muille jakaa. Pelaamäs TP mun luo nyt. No. Pelaamies. Pelaaja. Oho, mä pistin vahingossa pelaajamies. Mä tarvii sokeria. Ota tosta. Mä käyn hakemaan sitä ja kamat, jos ne vielä on siellä. Hetkinen on. Mä haluun jostain, että multiplayeris... Emeraldi! Oi vitsi, ei oo Iron Pikki. Timantti! Jos mä tuun sinne. Okei, no taitas ihan lähellä. Missä? TP tänne. On niin joo, voihan näinkin tehdä. Nakkaa siitä vaan. Kuinka paljon sitä on? Mä en tiedä. Paljon musta. Joo, mitä vittu, mistä mä mukaan menetin damakeen? 8. Hyvä. Onko sulla puuta? Ei. Ei yhtään? Ei yhtään. No anna tänne sitten. Mitä? No ne timanttit. Jos mä vien ne kotiin. No ei, kun minä menen kotiin, kun sä hakkaat ne obsidian. Ei mua ku kaks. Hakkaatko tosta hei noi emeraldit? Juu, väissäkö. Siellä ei oo laavaa alla. Joo. Trykki, otat sä tänkin mukaan? Ei, kun sä voit ottaa sen. Okei, ei kannata. Mä en veikkaa, että se on arvokasta enää. No niin. Voihan helvetti. Kuolihan se. No ehkä mä vaan menen ihmissijälle. Ja mä ehkä menen... Mitä? Mut ihmissikakin on täällä kaivoksessa. No ja vähän aika. Mä oon tässä ihan. Tuo tää cobblestone pilari sit, mistä pääsee ylös. Joo. Juh. Joo. Meillä on yhden 10 timanttia. Joo. Pop, pop.
pelaajamies. No. TP vaan sit mun luo, kun oot hakannut. Ei sun tarvitse kun hakat sun, jos neljä, jos sä haluut. Mun nyt neljä. Niin ja sit käydään kato entsantaa se tuin Timi. Entsantaa te Timu piki niin. Ai niin joo, me ei oikein pystytä. Pitää käytä niin paljon nahkaa. Jos tekis vähän hämpäreitä. No ja meillä on vitsi paljon nahkaa, meillä on tos noin possufarmi. Niin on myöskin lehmä. Niin just, tämä oli sanoissa. Possut mun veliä. Possupossut ja ihmispossut. Joka on minä. Niin, etitään sille joku paikka sit joskus. Joku saa tehdä. No, tainaan voitais tehdä sille erillinen kämppä. Tänne. Sitkeetä. Nyt me saatiin tässä yksi nahka. Mitä? Helvetti. Ja pitää mennä hakemaan vähän lisää noita. Eikö me täytyy breedata noita? Onks me viljaa? Ei. Mennä hakemaan. Ei, mä täytyy aloittaa oma farmi. Niin. Puhuuko tökkiselälle? Mitä? Ei mitään, puhu metkulle. Kuka se on? No kuka kohan? Koira. Niin. Oletko puhut Chuckin kanssa? Kato. Alas vaan mikkiä. Jeesus. Kannat sitä opettele ihme pelaamaan. Täytyy vähän koko vinssi. No aina kun se kattoo kovasti. Kattookohan se mun leipää. Mä en tiiä. Se suunnittelee ryöstöä. Niin suunnitteleekin. Grand Theft leipä. Se sitä saa. Grand Theft. Craft. Mind Theft. Auto. Joo, se kävi nimi. Ai niin, meillä on ämpärit, kun saatiin sieltä Dungeonista. No, mulla olis 21 koko pinssiä. Mä löytäisin vielä lisää. Buketit stackkääntyy. Niin. Mut ei täysin näytä buketit. Mut paljon. Tuleks siin 16 vai? No mä tiiän. Joo, siihen tulee 16. Oho. Muistaakseni. Unlimited water source silti toimii. Jos joku tietää, niin sanoo. Mitä? Sanoko on se, ketä tietää. Ennistä käytyy. Et mun ennistä käytyy. Koska mä en ihan muista. Kuokka. Voisi tehti musta. No mä menen etsiin vähän koko pinssiä, et voidaan tää joskus saakelista keksee. Meillä on siellä alhaalla niitä. Ai keksee. Ei ku koko pinssi. Koko pinssi. Mä vaan enehtiin lisää. Pist niitä kattoa kasvamaan. Ai katto on kasvamaan. Niinku venaa. Odot. No vois laittaa. Nyt kun tää on rasittava tää mun näppäimestä kun tää lakaa. Niin tyhmästi. Mulla on kohta stackillinen. Nukutaanko? Pakka. Joo, mä TP:n.